Eli aloitetaan. Nimi. Mäkisen Santeri. Noa Lehtonen. Lempinimi. Santtu, Säbä, Sande. Näitä on. Mä oon vähän Noa, ei ole lempinimi. Mä pelaan laijassa tai kärjessä. Ihan missä vaan. Mä oon toppari tai sitten keskentöinen. Varmaan joku juoksureeni. Ei ne kyllä aina niin kivoja. Joo, mulla on varmaan joku sama kuin tämmönen kuntotreeni, niin ei ne ole ikään hirveän kivoja. Cristiano Ronaldo. No mulla ei ehkä sille niin tiettyä ole, mutta yksi on ehkä järjellä tämmönen. Melke. Melke. Voimabiisi. Sanotaanko vaikka, että Show Must Go On. Mulla ei ehkä yhtä tiettyä ole, mutta Gettomassa on ihan kova. Kiroilen paljon. No mä turhaudan kovasti ja sitten just kiroilen varmaan. Pelaan Fifaa ja on kaveritten kanssa. No, tykkää olla kaveritten kanssa ja sitten jos katsoo eri sarjoja Netflixistä, ei sen kummempaa. Taitoa olisi hyvä kehittää aina. Että se on varmaan se suurin osa-alue. Tasapuolisesti kaikessa, mutta ehkä erityisesti puolustamissa ja just sitten ehkä nopeudessa. Munakas. Butter chicken. Ruokaan enimmäkseen. Mä ehkä vaatteisiin suurimmassa. No. Sanotaanko, että no Hondalla. Joo, mulla on sama. Mutta kenellä on huonommat vitsi? No olla. Santulla. No, varmaan ne vitsit Hondalla. Mä olisin varmaan ottaa Santun nopeuden. No. No mitä on, juhlitaanko Kokkolassa essiksenä nousua veikkausta? Totta kai. Ehdottomasti. Kiitos. Kiitos. Kiitos.